Morjesta, tämä on Henri Väkeväinen, opinlakija, ja tällä videolla käsitellään sellaista aihetta, että mikä on tuomioistuinten taso tällä hetkellä Suomessa. Okei, syy sen takia, että miksi halusin tehdä tämän videon, oli se, että monet ihmettelee tosi paljon sitä, että esimerkiksi käräjäoikeuden päätöksiä tai hovioikeuden päätöksiä, että minkä takia niistä tulee just sellaisia, kun niistä sitten tulee. Ja sitten kun menee korkeampaan oikeuteen, niin asiat voi muuttua joka kerralla. Eli käräjäoikeudesta päätetään yhtä, hovioikeudessa toista ja korkeammassa oikeudessa sitten taas päätös on taas ihan erilainen. No, se johtuu yleensä siitä tasosta, että millä tavalla, millä tasolla asioita käsitellään. Käräjäoikeudella ei ole samaa tietämystä kuin hovioikeudella ja hovioikeudella ei ole samaa tietämystä kuin korkeammalla. Ja sitten jos esimerkiksi keskustelee tämän päättävän tahon kanssa, niin huomaa hyvin nopeasti sen, että esimerkiksi käräjäoikeuden tuomarilla he ei välttämättä tiedä erilaisia terminologisia juttuja latinaa ja heitä pitää monesti opettaa. Tässä tulee sitten se vaativa juttu, että käräjäoikeuden tuomaritkaan ei välttämättä halua kuulla sitä, jos joku nuorempi pojan kloppi tulee heitä opettamaan, että miten laki menee. Tai sitten puhumattakaan vieläkin nuoremmista. Ja tässä onkin sitten tämä auktoriteettitaso on vähän sellainen, että se on, kun pitää muistaa se, että käräjäoikeudessakin noudatetaan yleensä, kun puhutaan että Suomen laista, niin Suomen laki on sellainen hyvin epäselvä käsite. Paljon paremmin asiat selviää, kun keskittää esimerkiksi oikeudenkäymiskaareen. Ja oikeudenkäymiskaarta sillä käräjäoikeudessa aika pitkälti sitten noudatetaan. Ja oikeudenkäymiskaari ei ole mikään tuore opus, vaan se on 1700-luvulta. Joten jos tuntuu vähän siltä, että minkä takia oikeusjärjestelmä on vähän vanha-aikainen. No, 1700-luvulla Suomi ei ollut itsenäinen. Suomi saattoi olla jonkun muiden valtioiden vallassa ja silloin oli säätyyhteiskunta. Että siltä aikatasolta tai siltä ajanjaksolta on tämä yleensä tämä käräjäoikeuksien sitten tämä se, että minkä pohjalta käsitellään näitä asioita. Sieltä ne on lähtöisiä, eikä ne ole sitä kauheasti muuttunut. Maailma on muuttunut toki ympärillä. Ja sitten kun miettii sitä, että kun käy keskustelemaan oikeasti tuomareiden kanssa, niin ne huomaa sen hyvin nopeasti, että he ei välttämättä oikein tiedä asioita. Heillä on opetettu koulussa tietyt asiat, ja sitten heillä on näissä seminaareissa opetettu vähän lisää asioita. Joka seminaaritasolla opetetaan vähän eri asioita. Sitten jos esimerkiksi tuomareita vaatii esimerkiksi sitä, että he valaehtoisesti puhuisivat vaikka totta. Esimerkiksi niitä tuomioita tehdessä. Joten tietä sen, että onko tämä tuomari oikeasti sanojensa mittainen, kun he tekevät sitä päätöstä. Niin silloin alkaa yleensä tullakin vähän sellaista negatiivissävytteistä palautetta. Ja he haluavat tuomita sellaisia tapauksia, koska se on heille ongelmallisia. Ihan perustuen siihen, että ne on uusia juttuja. Ja tuomari ei välttämättä sitten ihan ole pysynyt perässä tässä, nimenomaan tässä nopeassa kehityksessä, mitä nyt on tapahtunut. Otetaan esimerkki 1990-luvun alussa tuli käräjäoikeusuudistus. No, ihmisoikeudet ei vielä silloin ollut edes, niistä ei ole puhuttu, niitä ei käsitelty ollenkaan. Ihmisoikeudet ei ole vieläkään tullut suomalaiseen tuomioistuinkäytäntöön edes mukaan. Joten jos itse esimerkiksi pyydän tuomioistuimilta, otettaisiin ihmisoikeudet huomioon tässä missäkin käsittelyssä, missä on. Mutta kertaankaan näin ei ole tapahtunut. Ja nyt puhutaan käräjäoikeudesta, hovioikeudesta ja korkeammasta oikeudesta. Eli todellisuudessa ihmisoikeuksiakaan ei oteta sillä huomioon. Puhumattakaan perusoikeuksista. Ja silloin kun näitä oikeuksia esimerkiksi ei oteta huomioon, niin ei meillä oikein tunnu olevan oikeuksia siellä tuomioistuinlaitoksessa. Ja tämä monesti johtuu siitä, että minkä takia näitä oikeuksia ei ole, koska ne on pelottavia. Koska ne antaa meille hirveästi valtaa. Ne antaa tavallisille ihmisille ihan hirveästi valtaa. Että päätökset pitäisi tehdä sen mukaan, että oikeuksia kunnioitettaisiin. Kaikki oikeuksia kunnioitettaisiin. Se onkin sitten
sellainen asia, mitä se 1700-luvun kirja ei mainitse mitään. Sieltä ei löydy näitä ihmisoikeuksia. Mutta pikkuhiljaa ne tulee lyömään kuitenkin läpi, mutta voi tässä mennä taas aikaa, että tämä oikeusjärjestelmä pikkuhiljaa askel kerrallaan muuttuu. Ainakin toivotaan sitä. Ja tavallaan sitä työtä nyt on tässä videollakin tekemässä, että siihen suuntaan mennään. Okei, tällainen video nyt tällä kertaa. Toivottavasti tässä oli apua, hyötyä. Nähdäänkin sitten seuraavalla videolla. Moro!